niin, jatketaan. Kakkososa, vankilapako ja pankkiryöstö. Pakoryöstö. En mä jaksa enää hakata. Timantit on pakko saada. Kyllä. Tee portaat timanttiin. Hei timantit. Me tulisimme upporikkaiksi, jos hakkaisimme kaikki. Mutta ei ole oikein aikaa. Kunhan poliisit kuulevat tästä. Päättävät kaikki eri kuulevat. Että olemme hajottaneet kaiken timantin pois. Sinne meni sekin kamera. Mennään alas, hakataan rautaa. Ei, toisen puolen timantit. Tehdään täältä reitti sinne. Emeraldeja. Päivä alkaa sairastaa. Emeraldeja alla. Minulla on jo 27 blokkia timantteja ja saan sitä ainakin lisää. Ei, sinun pitää ottaa enemmän. Minulla on... Äkkiä pois! Oi ei. Joudun taas tänne. Anna heidän olla. Äkkiä ota timantit. Tuosta. Poliisit tulevat. He ovat tuossa yhdessä maalaistalossa, missä sinä kävit jo kurkkaamassa ikkunasta. Toivotaan, että he eivät tule tänne. Ainakaan vielä. Muuten Metsään! sinne on pakko päästä, mutta haluan nyt nämä kaikki timantit. Tästä alkaa ikuinen pakoreissu. Tästä tulee varmasti monta videota. Ikuinen vankilapako. Rautaa minulla on vain 3. Kultaa! Minulla on jo sitä. 1 blokki. No mennään. Hakataan tästä näin. Ja sitten on pakko mennä. Nyt mennään. Oliko minulla nopeuspotion jo? Ei. Mikä se on? Tämä. No niin, mentiin. He eivät näe, kun sinä juokset. Paitsi jos otamme nämä pois, niin he eivät näe ollenkaan. Joo. Hei, tapa lampaita. Saamme sängyn. Villasta, peitto ja tyyny. Ei. Ruokaa. Tarvitsemme ruokaa. Ei vielä. Joskus on jäänyt kuin spämmää. Mutta en ole spämmännyt, joten mistä se lienee? Älä juokse karkuun. Lammas. Meillä on timanttia. Katsokaa tuolta Tee minun... timanttipokista timantteja. Tehdään vain yhdestä. Mentiin! Äkkiä! Tehdäänkö emeraldia? Käydään vähän ostoksilla. Mennään sinne. Ehkä joskus. Hei, luola! Tänne kuti, koivot! Tuosta sivulle. Rautaovea käytetään. Mutta minulla ei ole leveriä, eikä cobblestoneja. Joten minun on tehtävä jonnekin muualle kotini kuin tuohon. Dörtistä. Ja minulla ei ole kuin 2 kolustoneen. Mutta jos me hakkaisimme puuta, tekisimme leverin. Tai presulepleitin. Muualla minä en tee mitään. Presulepleittejä. Tarvitsemme vain 1 puun. No niin, tehdään crafting table. Ei kun ei tarvitse. Kyllä minä en tee mitään. Ei, villaa minä tarvitsen. Tortsi. Tortsia minä tarvitsen. Tuolla minä en tee mitään. Toinen vielä presulepleitti. Mihin me tarvitsemme 2 presulepleittiä? Toiselta ja toiselta puolelta. Tietysti. Ai jaa, minulla oli sille tilaa. Pakko mennä. Mihin me teemme kodin? Jatka kauemmas tästä paikasta. Ainakin yritän.
juoksee. Ole valmis sillä. Kauanko olen näkymätön vielä? Ihan sama. Olen aave. Kaikki poliisithan pelkäävät aaveita. No, eivät ole kaikki. Poliisit pelkäävät aaveita. Mutta miten tuolla oli pakoreitti? Joku on ehkä painut siitä. Ruokaa. Kiitos. Ruokani. Miksi enää kuole ekasta? Joo, nyt me voidaan jatkaa ihan kunnolla, että vankilapako tehty. Että Nyt on paettava. koko paikasta. Tätä ette löydä ihan normaalin servun. Mä en muista tämän tietoja. No niin, lähdetään toiseen suuntaan. Ja tästä tulee sitten ihan kunnon poliiseja. Joo. Täällä on semmosia rautapoliiseja. Voitais tehdä yksi. Ei mulla ole pumpkinia. Tuolla on lehmiä. Tapetaan. Älä puhu olen tyhmästä. Vittu mä en osannut sen pei. Oh! Rautamies! Tapetaan se tällä. Miksi en osu siihen? Se ei tee mitään. Se ei ole vaarallinen. Miksi Eivät ne tee mitään. Hakulla. Ei silläkään. Anna hei. Hei, ne eivät tee mitään. He ovat vaarattomia. Toivotaan niin. Väärä suunta. Tuolla on lehmiä. Lehmiä. Sinulle ruokaa. En osu niihinkään. Lehmi. Ruoka. 21. Tapetaan vielä tuo. Ja sitten lähdetään pois täältä. Sillä 23 lihaa riittää. Väärä suunta. Tuollakin on yksi, mutta nyt lähdemme. Ikuiseen pakoreissuun. Tämä meidän videon teko tästä voi tulla olemaan aika pitkää. Sillä poliisit jahtavat. Nuo ovat poliisin ilmokkeja, nuo rautamiehet. Ja me koitamme varoa niitä. Siellä on lehmä. Ei välitetä. Tässä lähellä on hyvä lehmäpaikka. Mä en ole enää näkymätön. Käytetään toi viimeinen fire resist. Ei. Jos me joudutaan johonkin. Tulee. Crafting table. Tarvitsemme puuta. Ei nyt vielä. Kyllähän, että se Lehmiä, on tapetaan. Kuole! Miksi en osunut? Ammu. Miksi mä oon pystynyt ampumaan, mutta... Noniin. Oi perkele. Mä pystyn kaikkeen... Pystyykö mä hakkaan puuta? Ja miksi mä noihin osu? No, menee se kahdella osumallakin. Se kuoli ekasta. Vittu. Ota nuoli. Ei se halunnut osua sen perseessä. Headshot. Vittu. Juoksen niin lujaa siitä. Vittu. Noin. No niin, häivytään. Nyt me aletaan kuule vetää. No niin, olemme tarpeeksi kaukana, voimme hakata puuta. Mutta minä juoksen kauemmas. Haen kukkia. Ota nyt. Kukaan ei tunnista sinua, kun olet pari vuotta piileskellyt. Ja siitä tulee todella pitkä aika. Pitää ruveta elämään maalaisiksi. Tavallista elämää.
elämä on aivan tylsä. Täytyy käydä katsomaan siellä villakeritalossa jossain vaiheessa. Täytyy tuhota se jossain vaiheessa. Tehdäänkö timanttihakku? Kyllä. Kirves siis. Timanttikirves kuulostaa hyvältä. Olen vähän hyvä. Pois sieltä. Tähän tulee koti. Voidaan tehdä rautakirves ja kaikkea, kultakirveskin. Tai diamond-kirves on kaiken nopein. Millä mä en tee mitään. Lede. Tortsi, turha. Nyt hakataan puuta. Lopetan tämän päivän video.